Minä olen muusikko Aija Puurtinen ja olen tullut kirjastoon ja kirjaston musiikkiosastolle etsimään jotain. Tulkaa mukaan, mennään katsomaan. Tämä on muuten mielenkiintoista. Mä oon ollut tässä kirjastossa käynyt 80-luvulta saakka ja silloin ei löytynyt vaikka tämmöisiä CD-hyllyjä. Mennään vähän eteenpäin, katsotaan. Värssyjä sieltä ja täältä. Mä en tiennyt tämmöistä kirjaa edes on tehty. Eli tää on Hiski Salomaan elämä ja laulut. Ja tää lähtee kyllä heti lainaukseen, koska mua kiinnostaa erityisen paljon suomalaiset siirtolaiset, jotka lähti jo tuossa 1800-luvulla Yhdysvaltoihin. Ja täällä sanotaan näin, että ja kaikkialla hulivilityttäret muistaa lännen lokareita. Kun helluni jätti, niin tämä poika läksi näille Amerikan kultamaille. Eli onnea on lähdetty etsimään jo kauan aikaa sitten, myöskin täältä meiltä Suomesta. Tämä menee ehdottomasti nyt tutkinnan alle tämä kirja. Katsotaan, mitä muuta löytyy. Mennään tällainen. Täällä lukee Blues, Soul, Funk, Rap, Hip Hop, Reggae, Ska, Jats. Silloin kun mä tulen tälle osastolle ja jos sitä levyä ei löydy kotoa, niin mä yleensä otan, taikka suosittelen, jos joku muu ei tiedä soulista ja funkista kovinkaan paljon, niin suosittelen kyllä tutustumaan tähän yhtyeeseen, Meters. Että tässä pääsee niin kuin kaiken sen rytmin ja svengin ytimeen. Ja täällä on hienoja instrumentaalibiisejä ja sitten aivan valtaisen upeata laulua. Aaron Neville, ihan enkelimäisen upea ääni. Ja tämä pitäisi olla kyllä itse asiassa jokaisen kodin niin kuin levyvarastossa. Siellä on Björk, Johnny Cash, David Bowie, Phil Collins, Deep Purple, Bob Dylanit. Täällä on muuten, tätä mä en kyllä vie kotiin, mutta jos joku on kiinnostunut kitaroista, niin kaikkihan näyttää löytyvän. Toi on vaarallinen, että tätä ei voi ottaa. Joo. Kaija Saariahon. Ahosta 12 katsetta Kaija Saariahoon. Aistit, uni ja rakkaus. Tämä on Pekka Hakon toimittama kirja. Ja tässä on tästä kun lukee, tavallaan pääsee niin kuin tämmöiseen säveltäjän sielumaisemaan aika hienosti. Täällä on useamman henkilön tämmöisiä pieniä kirjoituksia Saariahosta, runoudesta ja tavallaan niistä inspiraation lähteistä, mistä Saariaho saa sävellyksiinsä ajatuksia. Tässä on niin kuin sellaista kauneutta ja se esteettinen puoli tässä on mun mielestä tässä tekstissä ihan mielettömän hieno. Mä olen aika häkeltynyt siitä, mikä tää tarjonta täällä nykyään on. Että levyjä olen todella harvoin lainannut kirjastosta, mutta mun mielestä se on niin kuin hieno palvelu. Nuotit ja kirjat, niitä löytyy täältä. Tänään löytyy tämmönen Värssyjä sieltä ja täältä, eli Hiski Salomaan elämä ja laulut. Amerikan mantereelle muuttunut suomalainen siirtolainen ja levyttänyt paljon. Tunnen tosi paljon hänen musiikkiansa ja kuunnellut sieltä näitä finglisin kielisiä lauluja. Mutta tätä teosta mä en ole aikaisemmin nähnyt. Tätä en tullut hakemaan, mutta tämän löysin. Sitten jos haluaa tutustua niin kuin funk- ja soul-musiikkiin, niin kyllä mä ensimmäisenä suosittelisin tätä yhtyettä Meters. Tämä ehdottomasti kuuntelu. Tämä voi olla jatkuvassa kuuntelussa. Jos haluaa tutustua Kaija Saariahoon ja hänen sävellystensä taustatarinoihin, niin Aistit, uni, rakkaus antaa mielettömän valaisevan kuvan niin kuin Saariahon musiikillisesta ajattelusta. Ja täällä käsitellään aisteja, valoa, avaruutta, unta ja runoutta, kuvataiteita. Kuunnelkaa Saariahoa ja lukekaa tämä kirja ja tehkää se vaikka yhtä aikaa. Tämä on loistelias teos. Nyt mun täytyy lähteä kotiin. Mulla on paljon kotiläksyjä tässä.